Ylermi. Ylermi, ylpeä isäntä, ajoi temppelin ovesta, lausui kirkon laivan alta. Tässä on mies tämän sukuinen. Kadu ei tehtyä tekoa, ei parane palkaneesta. Paasi seinässä pakisi, puhui neitsyt puusta tehty. Äsken sie sitä katunet, kun on tuhkana tupasi. Ylermi ylpeä isäntä kilahutti kilpehensä, karahutti kankahalle, näki tuhkana tupansa. Lausui hirsi hillokselta, tupa uusi tehtänehe, tupa entistä ehompi. Ylermi ylpeä isäntä ajoi keskikäytävälle, keskiristiltä kirosi. Tässä on mies tämän sukuinen, ei ole porossa polvin, surustansa suurentuvi. Paasi seinässä pakisi, sai sanat kivinen kiesus. Äsken oot porossa polvin, kun on vaimos valkeana. Ylermi, ylpeä isäntä, murti ruoskan mursun luisen, karahutti kankahalle, näki vaimon valkeana. Lausui luota lautsallisen, vaimo toinen tuota nehe, vaimo entistä ehompi. Ylermi ylpeä isäntä ajoi orhin alttarille, herjasi veralta herran, tässä on mies tämän sukuinen, ei murehi mennehiä, riensi myrskynä ratansa. Paasi seinässä pakisi, kuva haastoi kirjokulta, äsken sie sitä murehit, kun on poikas mielipuoli. Ylermi, ylpeä isäntä, iski peitsen permantohon, karahutti kankahalle, näki pojan mielipuolen. Yöltä tapparan tapasi, isä poikansa omansa löi tasaksi tamperehen, huuti suulla huikealla, poika toinen tehtänehe, poika entistä ehompi. Ylermi ylpeä isäntä ajoi orhin akkunasta messurahvahan rakohon, tulta tuiski orhin turpa, valoi silmät valkeata. Enemmän ylpeän isännän satulassa seisovaisen. Tässä on mies tämän sukuinen, ei anele armahdusta, itse raudalla rakasti. Ääni pilvistä jyrähti, äsken sie sitä anelet, kun sä tullet tuonen maille. Ylermi ylpeä isäntä tunsi lattian lahovan, näki lieskan leimahtavan, veti miekkansa verisen, heitti kintahan kivehen, käden kanssa poikki lyödyn, virkkoi vielä vieressänsä, ennen kirkko kaatunevi kuin kinnas kivestä irki, ennen muurit murtunevi kuin sormi seinästä murene, ennen aika tulkohonkin. Aika toinen ankarampi, joka ei kuololle kumarra, ei matele manalle mennen. Kannusti oritta, liekit löi yli kultaisen kypärän. Vielä on kivessä kinnas.